Mitä meillä on, niin vieläkö me jaksetaan tätä keskustelua joko sä alat väsyä. Kyllä olisi kiva tuonne ikuistaa tämmönen sun oikein terävä keskusteluhetki. Tämmönen hetki niin. Oikein me niinku oivalletaan jotakin tässä. Että kyllä tässä nyt jotain tapahtuu. Tässä on ihan selvää vuorovaikutusta, eikö se olekin? Oletko sä samaa mieltä siitäkin? Kyllä meillä on vuorovaikutus. Joo. Vähän tietysti tylsää alkaa olla, kun aina vaan mummi puhuu ja puhuu, eikä siitä saa mitään tolkkua. Mutta täytyy sitä nyt kunnioittaa, kun se on sentään mummi, niin sitä pitää nyt katsella ja tutkia ja kuunnella. Niin, kyllä se äitikin tässä jossakin on. Mä luulen, että äiti voi olla kameran kanssa tässä meitä vähän kuvaamassa. Voitaisiin vaikka hymy päästä sinne kameraan päin. Mites olisi? Tiedätkö missä kamera on? Missä äiti on? Ja isikin tulee varmaan ihan kohta. Kohta kuuluu ovelta askelia ja sitten isi tulee ja sitten isi taitaa haluta ottaa sut syliin. On ollut pitkä päivä, ettei ole nähnyt omaa poikaa. Ja sitten päästetään isi ja äiti nukkumaan. Nukutaan mekin oikein hyvin. Aamulla taas sitten touhutaan. Voit sä kyllä pari kertaa syödä yöllä. Kyllä mä luulen, että äiti sen kestää. Äiti on nyt hyvin syönytkin.